No niin, nyt on saatu sit reissu käyntiin ja on tänään lennetty siis Helsingistä Sarleroihin Belgiaan ja sieltä on nyt tultu tuommoinen 150 kilometriä ja nyt ollaan Ranskan puolella sitten ja ollaan menossa kohti Dunkirkia ja sieltä Calaisiin meidän ekan illan majoitukseen ja vasta sitten huomenna niin kun aloitetaan tämä virallinen kuvailu ja sitten paikkojen etsiminen, mutta nyt ajellaan näitä välisiirtymiä. Huomenet vaan täältä Ranskan Calaisista ja nyt on aamu sateisena tässä alkanut ja nyt lähdetään sitten varsinaisesti etsimään noita toisen maailmansodan taistelupaikkoja, että ei nyt ihan tarkkoja suunnitelmia ole mihin ollaan menossa, mutta lähdetään kiertelemään pikkuhiljaa ailemaan kohti Normandian rannikkoa. Täältä on semmoinen 300 kilometriä matkaa ja yö vietettiin tämmöisessä maatilamajoituksessa, oikein toimiva edullinen ratkaisu, 80 yö ja aamupalat ja noin poispäin. Et täysin meidän tarpeisiin sopiva kohde. Ei muuta kuin jatketaan matkaa. No niin, ja nyt on sitten päivän ensimmäinen kohde. Mimoguesin V3 rakettien niin kuin maanalainen laukaisutunneli, mihin mennään ensimmäisenä piipahtamaan. Tosin me ollaan nyt taas totuttuun tapaan vähän etuajassa, mutta odotellaan parikymmentä minuuttia, niin päästään sitten tonne alueelle sisälle, mutta ton näköiseen tunnelistoon ollaan menossa. Jotenkin vaikea ymmärtää tätä kokoa, että täällä on niin 1200-1500 miestä ollut kaivamassa 12 tuntista vuoroa ja toisen maailmansodan aikaisilla välineillä, niin on tämä niin ollut aivan helvetillinen urakka kaivaa tämä luolasto tänne ja sit sitä ei juurikaan ehditty edes onneksi käyttää, että ei päästy Lontoota ampumaan noilla raketeilla sitten. Tässä on nyt yksi näistä rakettien laukaisuputkistoista, eli tästä nähdään nyt vaan tämmöinen hyvin pieni pätkä sitä. Eli tämä jatkuu, tuo putkiston alapää, 100 metriä tuonne maan alle tästä meidän jalkojen alta tällä hetkellä, ja siitä ne raketit on putkea pitkin ammuttu sit, ja ne on kiihdyttänyt sitä vauhtia, että niillä on pystytty sitä ampumaan 93 kilometrin päähän parhaimmillaan. Tuossa nyt nähdään ensin se, että se on Porilla louhittu tuonne kallioon ja räjäytetty tuo tunneli ja sitten sen jälkeen kun se tunneli on louhittu, niin sitten sen jälkeen se on laudotettu ja valettu nämä katot niin, että näistä on saatu sisään sileet ja tästä on tullut sitten junaraiteet sisälle tätä käytävää pitkin tuonne maan alle ja sieltä ne on sitten ne raketit ladattu sinne putkistoon, jotka on 100 metriä tuolla maan alla, niin sieltä sitten laukastu kohti Englantia ja Lontoota. Eli tässä on nyt yksi niistä raketin laukaisupaikan kansista. Eli tuossa keskellä näkyvät noin 5 reikää, niin siitä ne raketit on tullut ulos. Ja tässä on niin kuin 5 metriä, 58 tonnia painaa yksi tuommoinen laatta. No niin, päivän niin kuin ensimmäinen ennakolta valittu kohde oli sitten tämä niin sanottu panssari.tod. museo, Atlantic Wall -museo, missä on tää vanha tykkibunkkeri ja sitten tässä vieressä on toi vanha K-vitosen raidetykki, mitä tultiin niinku vartavasti katsomaan. Kierretään tonne tykin toiselle puolelle kohta, niin alkaa vähän ymmärtää sitä sen kokoa, minkä kone se oikeesti on. No niin, eli täällä olisi nyt K-vitosen raidetykki, millä ammuttiin siis 300 millisiä granaatteja parhaimmillaan 62 kilometrin päähän, eli tästä taistelupistetodilta niin pystyttiin ampumaan Englannin kanaalin ylitte jopa tarvittaessa sitten noita granaatteja. Ei varmaan videollakaan niin kuin selviä tämän
laitteen koko, minkä kokoinen se oikeasti on, mutta siis onhan tää niinku ihan järkyttävän kokoinen kapistus. Ja varsinaisesti tässä on ollut sitten tämän bunkkerin edessä se tämän taistelupisteen niin kuin isoin tykki, mikä nyt on purettu pois siitä, mutta onhan nämä niin kuin ihan julmetun kokoisia laitteita. No joo, nyt lähdetään sitä ajaa kohti Normandiaa. Tuossa aamulla käytiin pari museoa läpi ja niissä vietettiin aikaa 2 tuntia ja sitten piipahdettiin äkkiä katsomassa tota vuorovettä tuossa Atlantin rannalla ja todettiin, että nyt kello on jo 30:30, että nyt täytyy lähteä kohti Normandiaa ja nyt ajellaan sitten moottoritietä sinne päin, että katsotaan löytyykö matkalta mitään vai ajellaanko suoraan sinne. Lähdetään matkalle, se taittuu sillä 30 taulussa. Joo. 240. Jos hävisi niin 40 kilosaa, niin tuu. Joo, tosta. Joo. No niin, huomenna taas ja nyt olisi sitten toinen päivä alkamassa. Yömme vietettiin täällä Bordeauxin lähellä tämmöisessä vanhassa 1200-luvulla rakennetus leprasairaalassa, millä nyt on vähän huono maine, koska potilaista vaan 2 säilyi hengissä, mutta oikein niin kuin mielenkiintoinen majapaikka. Ja tässä sitten vähän lisää ohjelmaa teki se, että esimerkiksi eilen illalla ja tänä aamuna niin tuossa vieressä on tien toisella puolella tuommoinen vanha munkkiluostari, niin siellä munkkiluostarissa on siis täysin toimintaa edelleenkin ja siellä kirkonkelloja soitellaan aamuin ja illoin ja vissiin vähän päivilläkin, että tuli semmoinen aika erikoinen tunnelma, kun kellot kalisi illalla ja ikkunat sulkeutuu ja päivä alkaa ja päättyy kirkonkellojen mukaan. Tänään tarkoitus olisi nyt mennä tästä sitten tuommoinen 30 kilometriä tuonne ihan noille Omaha ja Utah Beachille ja noita museoita kierrellä. Niitähän täällä siis riittää ihan loputtomiin. En oikein tiedä, miten nyt pystyisi erottaa toisistaan. Ehkä totta kai ne bunkkerit ja muut niin kuin vaihtuu, mutta sitä miehistöön liittyvää tavaraahan on niin kuin aika pitkälti sitä samaa tavaraa joka paikassa, mutta sitten tietysti personoituu johonkin tiettyihin sotilaihin, että niitä nyt ehkä mennään tuossa tänään katsomaan, mutta niitä tuossa sitten myöhemmin, kun saadaan tässä aamupala syötyä ja päiväkäyntiin. Meille on vähän outoa se, että aamupalan saa vasta 9:00, että se on aamulla vähän tämmöistä joutokäyntiä, mutta ei mitään, odotellaan, että päästään kohteeseen. No niin, nyt on päivä eka kohde, eli tämmönen museo nimeltään D-Day Experience. Valittiin tää sen takia, että täällä on nyt vähän selkeästi niin kuin erilaista, eli kaiken muun tavaran lisäksi niin on tämmönen C47-kone, missä pääsee niin kuin kokemaan jonkun näköisen videosimulaation siitä, mitä se sitten on aikanaan ollut. Nyt ollaan sitten alueella, mihin siis Taistelutoverit-sarjan Isikomppania pudotettiin tietysti vähän väärään paikkaan silloin alkuperäiseen suunnitelmaan nähden, mutta täällä ne on nyt taisteluja. Esimerkiksi se mainittu Karentaanin kylä on ihan tuossa vähän matkan päässä, että saa nähdä osuukko sekin meidän reissulle, mutta lähdetään katsomaan nyt tuonne sisälle sitten. Joo, nyt ollaan tässä D-Day Experience Museon edessä, eli tässäkin nyt on tuotu tähän sitten tankki, mikä on aikanaan tuhottu tuohon talon eteen, tuohon kadun varteen, ja ei se nyt ainakaan mitään hirveän paha osumaa ole saanut, mutta siihen se on niin kuin jäänyt, ja näin niin kuin se konkretisoituu, että tältä paikalta se silloin aikanaan on löydetty, ja nyt se on täällä sitten museoituna aika hyvässä kunnossa. No joo, nyt on käyty museon puolella tuossa kierros ja täytyy kyllä sanoa, että on se aika
vaikuttavaa niin kuin nähdä tuolla konkreettisesti näiden taistelutovereissa olleiden heppujen hyppyasuja ja muita varusteita ja näin poispäin. Et ihan niin kuin tulee tavallaan se outo fiilis, että ihan niin kuin olisi tuntenut ne ihmiset. Ja onhan tämä niin kuin aika niin kuin tunteita nostattavaa, että monella on ehkä se käsitys, että se on vaan elokuvaa tai dokumenttia tai noin poispäin, mutta jumalauta, näille jätkille se on ollut ihan todellisuutta tulla sieltä joko hyppäämällä alas laskuvarjon joukoissa tai sitten maihin nousualusten kautta rantaa, ja siellä on vihollinen odottamassa rinteen päällä ja odottaa vaan, että ne portit aukeaa, ja sen jälkeen niin MG42 laulamaan ja 1200 kutia minuutissa sinne kohti, niin kyllä mä vaan ihmettelen, että miten toi taistelutovereitten majuri Wintersikin on loppujen lopuksi selvinnyt, koska siinä oli kuitenkin joukkojen johtaja, joka meni aina itse edellä eikä lähettänyt miehiä vaan kuolemaan. Lentokonesimulaattoripaikka D-Day Experience oli niin kuin jo vähän etukäteen valittu yhdeksi pääkohteeksi, ja kyllä täytyy sanoa, että oli aika vaikuttava kokemus tuommoinen simulaattori, jossa simuloidaan se, miten annetaan se hyökkäyspäivän käsky, että sääennusteet on kohdillaan ja näin poispäin, ja sen jälkeen mennään oikein kokoiseen C47 sisälle ja lähdetään lentämään Englannista sitten kohti Normandiaa ja saksalaista ilmatorjuntaa alkaa ampumaan ja näin poispäin, ja kone heiluu ja tärisee niin kuin se nyt mahdollistaa mallintaa ja noin poispäin. Että aika kylmäävä kokemus. Valitettavasti ton kyseisen koneen matka päättyi maahan syöksyyn, mutta meillä nyt kävi hyvä tuuri, kun oli simulaattori, niin selvittiin hengissä, joten ei mitään, jatketaan seuraavaan kohteeseen. Täällä on nyt sitten tälle majuri Dick Wintersille pystytetty patsas siitä johtajuudesta, minkä se johdatti sulle ekana päivänä maihin nousupäivänä omaa ryhmäänsä, mikä hajosi ihan sekaisin pitkin näitä lähistöllä olevia peltoja. Et tonne ne on ilmeisesti kaikki sitten pudonnut vähän sikin sokin, minne on sattunut. Olet nyt sitten niin melkein reissun pääkohde. Käytännössä johtuu, niin. Kyllä. Mistä lähtee sitten? Joo. Siinähän sitä sitten.
Eli tää oli nyt sitten yksi niitä verisimpiä paikkoja, mihin Yhdysvaltain joukot tai liittoutuneiden joukot rantautui ja näin poispäin. Että melkoisen kylmäävää ja ajatuksia herättävää, että ei voi antaa ison kiitoksen niille miehille, jotka täällä menetti henkensä meidän puolesta. Että meidän maailma olisi ollut todennäköisesti aika paljon erilaisempi, jos nämä herrat ei olisi uhrautunut meidän puolesta ja tehnyt tätä työtä ja Aatu olisi päässyt tekemään omia juttujaan, niin ei ehkä mietittäisi tänä päivänä ihan samoja asioita kuin nyt mietitään, että pitäisi kyllä vähän ehkä arvostaa tuota historiaakin, eikä vaan ajatella aina omaa napaansa joka asiassa niin kuin tänä päivänä ajatellaan. Se tossa tuli vielä mieleen tässä, kun nyt kävelee täällä Utah-biitsillä, niin silloin kun me lähdettiin tänne reissuun, niin edes nimeltä mainitsematon henkilö sanoi meidän reissuideasta, että taistelutoverithan oli vaan TV-sarja, mutta valitettavasti se ei ihan pidä paikkaansa, että nämä mukana olleet herrat siinä sarjassa, niin he olivat ihan oikeasti ihmisiä, jotka tänne tuli, eikä vaan mitään roolihahmoja jossakin Hollywood-tuotannossa, vaan oikea joukkue ja näin poispäin. Että kannattaa ainakin itse seuraavan kerran, kun sarjaa katsoo, niin sitä katsoo vähän eri silmällä. Tosi vakavuudella tähänkin asti, mutta tämän jälkeen kyllä vielä vähän eri silmin. No niin, seikkailu on nyt jatkunut täällä Utah-biitsillä ja kyllähän se kylmäs aika paljon ja näin, mutta sanotaan, että tämän parin päivän kokemuksen jälkeen, mitä nyt on oltu ja kierretty, niin onhan hienoa. Mutta kyllä mä niin kuin sanon, että kaikille, ketkä tänne suunnittelee reissua, niin eihän tätä niin kuin kaikissa paikoissa on lähestulkoon sitä pukua ja varustetta ja muuta nähtävänä, mutta sitten se, että mitä muuta sieltä löytyy, niin niihin pukuihin niihin kyllä niin kuin aika äkkiä tympääntyy, koska sitä samaa tavaraa on joka paikassa. Että kyllä se, niin kuin se, että meilläkin oli vähän tämä aiheena, tämä taistelutoverit, niin kyllä siellä täytyy joku semmoinen kultainen lanka siihen juttuun ottaa, että siitä tulee järkevää. Muuten mä sanoin, että äkkiä, varsinkin jos vähäkään, että on niin kuin enempää aiheeseen perehtynyt, niin tulee semmoinen ähky, ettei löydä enää mitään katsottavaa. No niin, nyt tultiin tänne sitten Utah-biitsille etsimään yhtä bunkkeria, mihin meidän piti päästä ihan tosta noin vaan sisälle, mutta ei me nyt ihan päästykään, että mentiin vähän harhaa ja jouduttiin tämmöiselle simpukakasvattamolle, mutta tuossa se bunkkeri nyt taitaa edessä näkyy, missä toi kaveri on kalastelemassa ja nyt on vähän vaikea ohjata havaita noita rakennelmia, koska nousuvesi on nyt lähestulkoon korkeimmillaan, niin se vähän vaikeuttaa sitä, mutta katsotaan, löydetään me täältä mitään. Nyt ollaan täällä Omaha Beachin reunalla ja tässä nyt voi sitten nähdä, minkä kokoista murkulaa sieltä on alas tullut. Että tässä on alkuperäisiä pommikuoppia, mihin on ammuttu. Oliko tää nyt DuPont Hogin linnake kohta? Tähän on ilmeisesti laivasta tykellä tai jollain ammuttu, mutta ihan kohtuullisen rapeen kokoisia kraatereita. Sitten on tullut pikkusen bunkkerin yli heti tähän. Bunkkeri on tossa, mutta sinne ei nyt valitettavasti pääse. Nyt näkee aika hyvin, että Omahalle on tultu niin kuin käytännössä katsoen
pysty suoraan seinämään rannasta. Et siinä on laskuveden aikaa siellä ollut. Tietysti hetken matkaa meri on ollut vetäytyneenä poispäin, mutta käytännössä suoraan pysty suoraan kalliota vasten on tullut. Ja täällä on saksalaiset ollut täällä ylhäällä bunkkereissa. Melkoisen epätoivoinen tehtävä. Tää on siis paikka, missä Sotamias Rajanin elokuvassa oli ne alkukohtaukset. Joo, jos tässä nyt äkkiä ajatellaan, niin reilut on lähtökohdat, että tuut on tuotu laivalla tuohon alas tuohon rantaan ja sit sä tuut tuohon pystysuoraan kivikkoon vasten ja sit siitä olisi kiivettävä jollakin konstilla tuosta ylös ja täällä on sitten ollut tykistöasema tai tykki täällä alla, missä on ollut konekiväärit ja muut, niin ei ole ollut hirveän helppo yrittää tästä niin kuin selvitä pois. No niin, nyt ollaan sitten tässä ihan niin kuin Omaha Beach-alueen keskellä, missä oli se ihan virallinen Omahan iskukohta. Tuossa on vielä alkuperäinen yksi sillanjäänne, mikä on rakennettu silloin kaluston maahan tuontiin varten. Täällä on tänä päivänä vähän eri meininki kuin 80 vuotta sitten, että koko ranta on lomailijoita täynnä ja muistomerkit muistuttamassa menneistä. Täällä on just yksi muistomerkki muistuttamassa siitä, että kaikki ei selvinnyt ja aika vaikea täältä oli kavereita turvaan saada, mutta nämä herrat vapautti Euroopan ja jätti meille mahdollisuuden vähän helpompaan elämään. No, tässä nyt kiva, että tähän rantapenkereelle, kun olet päässyt tuolta vedestä, niin tuossa on sitten ollut konekivääri pesäke tuossa toisen reunassa ja toinen on ollut tuolla asuintalojen kohdalla, mutta sitä nyt ei enää tietenkään näy tuolla, mutta onhan tää ollut melkoinen paikka täältä yrittää ylös tästäkin, että ei ole paljon suojaa ollut tarjolla ja tää rantahan on ollut tietysti täynnä kaiken näköistä panssariestettä ja muuta tavaraa, etteihän se tuikaan sileä ollut, vaan siellä on ollut näitä pystyssä olevia tolppia, mihin osuessa on sitten, kun se tolppa vääntyy, niin siellä on räjähtänyt miina siellä alareunassa ja räjähtänyt huis helvettiin, että melkoista menoa. Ollaan täällä Surdevillen amerikkalaisten hautausmaalla, eli tällä alueella on tähden muodossa valkoinen risti jokaiselle maihin nousussa kuolleelle amerikkalaiselle sotilaalle. Eli kuten tuolla taulussa sanotaan, niin tällä alueella ja tässä on vapauden hinta. Melkoisen vaikuttavaa. Nyt täällä on niin paljon ihmisiä, että täällä on kauhean määrä vartioita ja muispäin. Että sellaisen kuvaaminen täällä varsinkin on nyt vähän hankalaa, koska täällä liikkuu ihmisiä ihan joka puolella, mutta aika hiljaiseksi vetää. Thank you.
No niin, huomenia taas. Elikkä keskiviikko. Tänään on semmoinen siirtymäpäivä, eli me siirrytään tuolta Siseauksista 450 kilometriä tonne toiselle puolelle Ranskaa ja mennään tonne Sedanin kaupunkiin ja ollaan siellä sitten yötä. Tää päivä menee käytännössä katsoen ihan siirtymiseen, että pidetään vähän tommonen huilauspäivä. Toi eilinen kiertely kyllä pikkusen niinku tuntuu kropassa ja noin poispäin, mutta nähtävää riitti ja jatketaan kohti uutta kohdetta.